Amnesiassa ei ole tarkoitus pelaa mitään. Ei tuu takas! Mitä se meni sen läpi? Kusetusta! Vittu! Ei saatana! Perkele! Holy shit, mä en oo ikinä nähnyt amnesiassa tämmöstä. Onks toi joku RPG-amnesia? Mä en tiedä, olisiko pitänyt mennä eka sinne toiseen, vai olitko se niinku joku vaatekomera tai joku. Mä tiedänkin, missä siellä on joku lyhty viittas. Silleen, MITÄ?! Lyhdy tän peli. The choice is not yours. Proceed or die. Take it as your only chance to get rid of your dreams. I guess so. Now what the fuck is going on up here? Viimeinen amnesia nyt, että on korjattu, koska se menee aina niin hemmetin hitosta. Mikä se on? Toi ei oo complete lives, mutta mä haluun se! Voi vittu, ei se. Täällä on niin sumuu. What the fuck was that? Tää ei oo amnesia. Tää on joku iho. Mä haluun se. Tänne se. Ei, kun mä haluun se inventori. Ei, kun inventori. Ei, kun invento. Siis oikeasti. Ainut valon lähde tässä on vaan semmonen, että sä kantaa sitä mukana. Kaveri ei jaksa enää pitää tätä lampua vittu silleen. Ei oo, jos sä pidät sitä liian korkea. Nyt riitti. Mä jää tähän näin nää. No niin, nyt voidaan jatkaa. Siihen ei olisi varmaan kannattanut ehkä mennä. Tai sitten ei. Mitä? Oh no! Oh no! Joo, mitä helvet? Siis mikä toi spammi on? Mä painan ovee ja sieltä tulee morso. Minigolf. Toi vitun minigolf voi suksi Sudanii. Tällästä täällä on joku toinen morso. Onks tää lukittu tähän? Oi. Kaikki paskaks. Miks mä saan... Tommosen oven mä saan paskaks, mut kolme lankkuu. Ei millään. Tota. En vielä usko, että tää näyttää varmaan ihan samalta kuin se toinen, paitsi täällä on paljon... OI NYT! Holy shit! Mä menen ihan tänne päätyyn. Juokse! Mitä voit jo? Aha! Ahaha, mä tiesin. Tuo ei näytä niin vieraalta paikalta, että pitää mennä tänne näin. Siellä oli semmonen... Oi! Holy shit. Eikä toi oli? Random spamni. Tää harta... Miks tuolla on kynttilä tuo sisällä? Mitä? Mitäs vittua tää just tapahtui? Joku en mä tiedä mikä meistä tää on. Ui saatana, mikä nää random spamnit on? En mä oo Lazar, mut... Oi, 9 öljyä. Siis mähän tarvii jonkun paikan, missä mun pitää...
Se ei kuulosta ainakaan niin ystävälliseltä. Se on täällä vielä. Vittu kiinni, ui. Oh shit, oh shit, oh my fucking god, oh no. Älä vittu tee sitä. Oh. Ai, ah! Mut ei tarvi kummikään hyppiä, no. Mitä? Mitä? Vittu mikä labyrintti. Ui, ui, no. Mikä vittu morsu toi nyt sit on? Vittu! I might wanna take this with me. Kutsukaa mua hulluks tai älkää, mut... HANEEEEN! Mitä mä teen? Mitä mä teen, kun toi vittu saatana Satiainen seuraa joka paikkaa? Kaikki on aina lukossa. Tässä sanot senkin. Ai! Chapijan. Oi saatana! Vitu ragdollit saatana. Vittu toi Pikachu. Tää on vittu pupu. Mä en jaksa tutkia tätä vitua vaan takas saatanan koloa. Mä se... Ai! Oi saatana. Holy shit! Nyt oikeesti nää jumpscareit! Vittu! Oikeesti! Ei näytä niin ystävälliseltä nää paikat kyllä. Okei. Okay. Ani mitä niitä on, on. Mitä vittua tää tapahtuu? Vittu ihan satana muuttuu nyt oikeesti. Sit ei. Perutaan katoksi. Joo, se katosi. Ai, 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 ai! Tää kauppa. Elintarvikekauppa. Hei. Ai, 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 hane, hane! Okei, vittut noista klusterit, mä lähden vaan vittuu täältä näin. Hyi saatana!
Niinku rili. Kauhupeleistä yksi juttu. Feel at home. There are not much customers anyway. You have pure blood. Yes, I do. Thanks for noticing. They were very expensive. What? Häh? Jos tää on jumis. Oh, I see where this is going. Tuonne alas mä en halua tippua. Fuck! Älä vittu jaksaa! Mitä nää random spammit ovat? No. Tintan tintan tididari tintan. Pidätkö pystää jolot man? Hei vittu mukku pimpu vittu saatana. Saatana. Eli tää tulee varmaan jossain välissä joku vittu munakoisu vastaan. I don't wanna know. I just don't wanna know. Täällä on joku käynytkin jo. Että on helvetin mua se mällivana vaan jälkeensä. Hyi saatana! Ei, noin ei pitänyt käydä! Ylös! Welcome. Mikä vittu tuo Janne tossa? Let's get this party started. This is what I call a party. Oi vittu saatana munaperse! Vittu! Vittu ragdollit! Tää on vissiin suu. Ai vittu! Krassasko tää? Bring my max to a guard. Bring both box fragments to the dogs. Use an item that starts with the hip. An animal that starts with the hip. Vittu kusipää! Mikä vittu toi ääni? I don't wanna know. I just don't wanna know. I just wanna get out of here. Whoa, what the fuck is you? Ah! Ai, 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 ai. What? Tänne taas. Siinähän oot. Siinähän pelleilet, saatana. Fuck you, nähä. Tää nyt... Tää syöttö nyt näyttää hyvältä. Täällä on ainakin valosaa. Ehkä vähän liiankin. Ei saatana! Joo, okei, me lähdetään pois. Se on mun perseet kiinni, Esmi. Se on mun perseet kiinni. Älä katso taakse. Älä katso taakse, se on sääntö tässä telissä. Älä katso taakse, hypi ja juokse eteenpäin. Joo! Mitä mä teen? What do I do? Vittu kaks!
Mikä vittu pointti tässä on? Oi vittu! If I were you, I wouldn't go that way. Okei. Kyllä musta tuntuu, että mä menen kyllä tohon. You shut the fuck up. Fuck you, man. Fuck you. If I were you, I would shut my mouth. Oi, perkele!